5 kohde, Totonellus on toinen kohde ja aloittaa päivän duon Ramis autolähtö ryhmällä verisille 1609 metriä pois numero 1 Touché. Loppu suu tota 65 spelet 50 avdeling tota fyra Sandra Dagens duo first as trykkä numero 1 Touché. Lähtöauto on liikkeellä ja starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään 2 Pension Killer, hyvin liikkeelle, hyvin avaa myös suosikki 4 Airport Present ja se hakee kärkipaikan, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen, kakkosuosikki 5 William Pine johtavan rinnalle, kolmatta kaarteessa kolmas suosikki 7 Hopeless Sky, 8 Love Song pakittelee takajoukkoihin ja sen sisäpuolella pakittelee 7 Hopeless Guy. Kärkipaikka on vaihtumassa, kun 5 William Pine siirtyy johtoon, 4 Airport Present seuraa, näin toista rataa jää vetämään 3 Trini Boy. 2 Pension Killer on kolmantena sisällä, etusuoraa tullaan avauspuolikas. Mennään aikaan 0.90, kesäisiä vauhteja mennään. Viimeinen kierros käynnistyy, 6 Golden Matador 4 sisällä, toisessa ulkona 7 Hopeless Sky, kolmas ulkona 12 Enricola Renta. Sisärataa seuraavana 10 Big Muscle, 9 Benito Kievitsov päättää toisen radan letka. 11 Christopher Star puolestaan neljännessä ulkona ja viimeiseen ulos on pakittanut 8 Love Song. 5 William Pine vie vauhdilla, kun kaarrutaan takasuoralle, on 700 metriä matkaa maaliin. Sillä on 10 metrin kaula numero 4 Airport Present. 5 William Pine kärjessä ja se kellottaa 1000 metrin väliajaksi 565 kohteessa 12.0. Kova väliaika. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 7. Hopeless Sky etenee kolmatta. 2 Vincent Killer on puolestaan kääntänyt sisältä radalla toiselle radalle ja sen kantaan 6 Golden Matador, 3 Trini Boy väsyy pahoin. 5 William Pine jatkaa aina vaan kärjessä, etumatkaan edelleen 10 metriä numero 4 Airport Present, jonka tuntumassa 2 Pension Killer Airport Present laukalle ja ulkoradoille. 6 Golden Matador on kääntänyt puolestaan kiriin kolmannelle, mutta 5 William Pine on vienyt vauhdilla ja johtaa selvästi kunnosta 5 metriä matkaa maaliin. 5 William Pine johtaa, 6 Golden Matador lähtee tavoittamaan sitä, mutta ei tavoita. 5 William Pine, näytöslähtö, 6 Golden Matador, 2. 10 Big Muscle sisältä, 3. Tämä menee numero 5 William Pine. Viimeiset 500 metriä, 13.5, siis tavoin mun rameettää Tretton Femme. Seuraava lähdön. Lähdön 8 esittelyyn 8 minuuttia. Otta minuuttia herra Tilde Villering lopotta. Korjataan lähdön 8 esittelyyn 5 minuuttia. 5 minuuttia herra Tilde Villering lopshuu. Ja lähdön 7 voittajaksi vahvistetaan numero 5 William Pine, 12.8 voittoaika. William Pine oli tänään tosi upea, mutta pakko kysyä nyt vähän kuskista ensin. Markus Rauhala, hyvin meni siis sullakin, ei siinä mitään, mutta mikä oot miehies? Joo, kiitos. Mä oon Tuomaksella hommissa siinä ja Tuomas on nyt lähti Ranskaa ajaa varsoja, niin pääsin koittamaan. Jännittikö yhtään? No aina se nyt vähän tietysti, mutta ei siinä sitten. Mites tää William Pine, onko kuinka tuttu hevonen sulle? Joko ei ehkä kilpaurilta kauheasti, mutta kotioloista tai muuten? Joo, kyllä tää kotouta ihan tuttu hevonen on. No, mites sitten tää taktiikka? Tarviko siinä oikein miehen sitä laatiakaan? No ei, mä sain valmentajalta ohjeet, että anna mennä vaan, niin ei kai sinne muuta. Huolestuttiko missään vaiheessa, koska on tää osannut tollasesta vauhista myöskin topata? No joo, mutta tää osaa kyllä vauhista kuin vauhista topata, että kyllä tää sit menee, jos on mennäkseen. Niin. Että antaa mennä vaan ja toivoa parasta. Joo, nimenomaan. Missä vaiheessa sulle valkeni, että tänään ei muuten toppaa? No kyllä se tuossa viimeisessä kurvissa tuntui vielä, että oli meno päällä ja muut ei lähestynyt yhtään siinä. Niin ihan siinä vaiheessa ajattelin, että kyllä aika lähellä ollaan. Lämpimät onnittelut. Kiitos.
Esittelyyn 3 minuuttia. Defilering om 3 minuuter. Lähdön 7. Ramis Autolähdön voittaja on yllättäjä numero 5 William Pine. IMT Talli Oy Porista on William Pinen kasvattaja ja omistaja. Tuomas Korvenoja Oja valmentaja Markus Rauhala oli ohjaksissa. 12.8 oli voittoaika. Lämpimät onnittelut. Esittelyyn 1 minuutti. Defileringom 1 minuutti.